moottoriosat nyt mukana. Eli Silvian moottoriosat on nyt saapuneet Suomeen ja me mennään kiikuttaa niitä Tonin luokse. Ja Toni saa sitten kertoa vähän enemmän, että mitä kaikkea me ollaan tilattu, mitä tuolla on kyydissä ja mitä niille meinataan tehdä. Mä en ole ikinä käynyt Tonin luona, niin nyt sitten käydään. Jos se on hereillä vielä, täytyy laittaa viestiä silleen, että onko se hereillä. Mä otin äsken semmosen tietoisen riskiin ja ajoin tosta Keravan liittymän ohi jo ja ajattelin, että no, kyllä se Toni on varmaan vielä hereillä ja se ei ollut nähnyt mun WhatsApp-viestiä, kun se oli puhelimessa. Ja no sit mä soitin sille ja sanoin, että ei mitään, tervetuloa tänne vaan, että hän on korjaamassa autoa ja, tai rakentamassa jotain autoa ja lähdetään sinne, tunti ajaa tästä, kello on vähän vajaa 9 ja nyt en normaalisti energiajuomia hirveästi juo, mutta nyt alkaa tilanne eskaloitua sen verran, että täytyy vähän e-asionneilla ottaa Red Bull. Oho. Kuvaa, avaa tölkki ja ajaa autoa samaan. Näitte voimilla nyt mennä. Ei nukahda rattia. Soitu ja Petri ovat matkanneet kohti finaalia kumpikin omalla tyylillään. Tuhlannut niin paljon. Kyllähän se vaan niin on, että autoilijan tiet vievät Lahteen. Täällä nämä hommat hoidetaan. No niin, YouTube-kaverit siellä. Tiedättekö mitä tämä meinaa? Se on Lahdesta. Ruvetaan olemaan aika uudeilla, niin sanotusti ainakin navigaattorin mukaan. Etsitään autotallia. Olisiko tuolla? Oh, siellä on Nossi. Nos-merkki. Pakko olla tuolla. Mistäköhän tänne mennä? Mikä on täällä? Mistä tänne tullaan sisälle? Se on sähköinen. CS Mauken. Tämähän on ihan niinku suunniteltu juttu. Kato, hienosti siivottu. Mä oon ollut siivoamassa. Aivan. Hyvää iltaa. Iltaa, iltaa. Päivää, päivää. Päivää. Siellä on sun kilpuri. Kävikö sä niin moottoripenkissä? Kävin tietysti. Mitä tapahtui? Kaikki meni käytännössä, ei ihan suunnitelmia, mutta ei saatu sitä voimaa mitä haluttiin, mutta hyvin lähellä. Paljon? No reilu 1000. Oi, millä paineella? 1.4. Ei mitkään mahdottomat paineet ei, vielä. Ihan. Ei ole, sen jälkeen rupeaa pakopaineet nousee, että no. ei hyödytä enää nostaa pakopaineet. Pitäis sitten, pitää pakosarjat tehdä ja noin, no. Uuden, niin sitten saisi sitten. Eli tää on nyt niinku, mä en oo mitään muuta kuin tonne nostanut autoa. Okei, okay, joo, mä en oo. Eli sä voit vaikka selittää nyt vähän mun niinku selittää. Mä en oikein näistä tiedä kyllä yhtään mitään vielä, kun mä en oo siis, kun mä en oo tutkinut, kun Visekosta ne puhuttiin sen Jarin kanssa. Laatu männä, niin sanotusti. Niin ainakin pitäis olla. Sitähän ei tiedä ennen kuin me ollaan mitä testattu ja niin, ja sitten kevyet nää on ainakin. Ei oo yhtään mitään. Elikkä siinä on nokka-akseli. Tässä on imunosto 268 ja pako 284. Se on niinku LS1 nokka, että pitäisi olla tohon aika hyvä. Missä se motti? Motti on siellä Lahden kansityössä. Ai niin, se on nyt. Moottori on Lahden kansityössä. Onks täällä tällä hetkellä niin mitä osia? Täällä ei oo kuin nokka-akseli ja sitten muutamat mitä siinä on, ne apulaitteet, ettei oo kuin sen verran täällä. Se Lahden kansityö lupas ruveta sitä heti touhuilemaan, kun mä vien noin männät sinne. Joo, täällä on
retainerit. Elikkä siinä on nyt niinku jäykemmät jousi. Joo, jäykemmät jousi. Pystyy kierrättämään. Joo, kun vanhassa siellä oli itse asiassa lakiot, venäjouset ja sitten yksi joka oli poikki. Okei. Okay. Ettei onneksi käynyt kyllä vahinkoa siinä. Elikkä nyt jos lähdetään tästä vähän niinku käymään läpi, että mitä on minkäkin takia niinku osia, niinku sanotaan näin niinku yksinkertaiselle niinku meikäläisellekin selitettynä, niin... No tässä on venttiilijouset käytännössä siinä, että sitten sitä voidaan vähän kierrättää enempi ja sitten se ei rupee leijumaan se venttiili niinku käytännössä. Niin. Menee oikeeseen tahtoon, niin. mä en tiedä iskun kanssa. Joo. Sitten siinä on Eagle H-Beam veivit. Mulla on itsellä muuten aivan samat veivit tuolla tossa moottorissa. Ne kyllä kestää. Elikkä mitä näille nyt kun nää tulee nämä veivit ja männät, niin mitä näille sitten tehdään? Nyt nämä tasapainotetaan kaikki silleen, että nämä on kaikki niin kuin mäntä ja veivi on niin kuin tasan oikeasti painos, ettei tule yhtään epätasapainoisuuksia. Joo. Jukalta kysyin kysymystä. Tässä on kuulemma montaa koulukuntaa, että mistä veiviä hiotaan. Niin mikä on sun niin kuin sellainen näkemys, mistä kohti? No niin käytännössä sivusta. Niin kuin täältä sivusta, täältä. Näin. Ei sitä niin kuin täältä voi heikentää, että täältä se on niin kuin hiottava. Niin kuin. Joo. Sehän on aika pientä se, ei pientä se hiominen. Ei mutta... ole, mutta täältä. Et sä voi niin kuin täältä, etkä sä käytännössä voi täältä sitä hioa, kun sehän heikentää silloin niin, pinta-alaa. Kyllä. Eli näissä on niin kuin tässä kohtaa. Joo. Tää varmaan niin kuin noi kulmat. Noista. Joo, siis siitä. Mut sit täytyy vaan mittaa siltä kummat puolet sitä ja se otetaan tasapuolisesti tavallaan. Aivan. Ja sit se paino pysyy niin kuin balanssissa. Sitten mikä sulla siinä on Snellingin öljypumppu. Tämähän ei ollut hirveän kallis. Tää oli niin kuin jotain vähän päälle tataisen, kun taas Nissa, niin se oli niin kuin 400-500 luokkaa. Joo. Sitten taas. Nää on niin halpoja, että nää kyllä kannattaa vaihtaa. Mä en purkanut öljypumppua ollenkaan missään vaiheessa. Mä en tutkinut, voin mä sen jossain vaiheessa katsoa, onko se syönyt mitään, mutta se on niin halpa moottori, ettei moottori mene rikki niin kuin laittaa siihen. Kyllä. Kun ei se ole oikeastaan minkään hintainen niin kuin tässä koko pakettina, jos lähdetään menee näin. Että. Sitten siinä on kannentiivis. Tuliks nää vakio kannentiivis? Tää niinku vakio tai mitoilla? Joo, siis tää on niinku se puristussuhteen mukaan on nää pahvit tuli. Täällä on varmaan uudet noin hydrauliset nostajat. Joo. Okei. Tässä oli itse asiassa vanha nokka, niin se oli kuulunut jo jonkin verran ja sitten oli tullut niin tänne. Oli voidaan kohta vaikka katsoa tosta, niin se oli syönyt tänne semmoista pientä jälkeä, että ne oli niin kuin tavallaan ihan hyvä aika purkaa. No joo. Et se on niin kuin, et ei varmaan olisi kauaa mennyt, kun nokkaakseliin on tullut tuota. Voi mennä pitkän aikaa tai ei mene pitkän aikaa, että se on niin kuin. Niin. Et se on niinku, ei oo yhtään liian kaukana tota. Se on sit kun rajoittimen yleensä leikkaantuu. Niin. Se on niinku. Tässä on melkein, voi sanoa melkein kaikissa on aika kulumaa nois. Että. Joo. Tossa on aika kova. Täti rupee se pinnoite. Täällä on joku roskakin ollut tai joku, kun siihen on tullut oikein semmoinen kunnon armukin. Sitten siinä on nokkalaakerit. Nythän tässä käy silleen, että lahen kantityö lyö nämä laakerit tai painaa nämä laakerit nyt sinne moottoriin, kun ne koneistaan ne. Niin, kun tässä on nokka tosiaan lohkossa. Ne lyö tämän nokkalaakerit sinne, että ne kokeilee, että tuo nokkatikku käy sinne, niin kuin, että se menee niin kuin hereästi. Että. Niin. Jos se ei mene, niin sit ne joutuu sitten tätä, linjahuonataan, että niin. Sitten saadaan sen, saa sen niin kuin menee, mutta joo. Harvemmin näissä on ollut mitään niin semmoista. Nyt siinä on niin kuin veivin laakerit maalle, tai tää on vissiin niin kuin Kleviten tekemänä, taisi olla niin, no joo, Kleviten kovuus A1, että nämä on niin kuin tosi hyvät tuohon. Täällä on jakopää, kun se
on, oli itse asiassa venynyt tuossa moottorissa aika kovastikin. Se oli niin kuin aika löysän oloinen. Mä otin sitä jotain kuvaakin sitten, mutta mä en varmaan muistanut laittaa sitä Nikolle, että siellä on niin kuin... Okay. Ja kopää siinä. Se muuten tarkoittaa, että se oli oikea, mutta on se just se on tuommoinen puoli. Näitä on muistaakseni kolmea eri näitä jakopäätä, että saa sen ajoituksen kohdalleen. No. Se, että... Eli mitkä siinä? Keinuvipat tuli joo, Comcampsin keinuvipat tuli tota. Nämä on paremmat. Mitä eroa näissä nyt on näissä? Näissä on tää laagerointi edellä ja sitten tää jos tää hajoo, niin tää sokkarakenne on paljon parempi, niin se ei lähde sieltä niinku mihinkään, tuu moottori ei tuu mitään vauhditus, se menee rikki käytännössä. Se. Toi sokka pitää sen paikalla, että noi ei pääse tuolta tulemaan mihinkään. Ja on kyllä vahvaa tekoa. Ei varmasti saa Nikokan rikki. Mitä toi osa tekee moottorissa? Tääkö? Tää tota... Mihin se tulee? Tää tulee kanteen, tohon tulee venttiili, toho, ja tänne puolelle tulee tönäri. Ja nostaja tulee tänne alas, niin sit tää aukaisee venttiiliä silloin, kun nokka akseli käskee. Joo, ja nää on niinku sen takia, kun nokka tota noin, on tuolla lohkossa, niin sen joo, takia on... Joo, se on käytännössä tämmönen näin, niinku tanko, mikä työntää sitten tosta... Tälleen ja sitten otetaan tuosta toi nostaja, niin se on näin. Ja nämä on näin pitkän matkan päässä nokka-akseli tulee sitten tänne, mikä pyörittää. Mitäs nuo työntötangot, niin tuliks ne uudet? Tulee sitten, kun me ei voida ostaa niitä vielä ennen kuin me ollaan laitettu kaikki paikalle ja mitataan sitten. Kun mulla on meinaa yksi sarja niin kuin uusia tuolla. Niin, kuin... niin, mutta ne ei ole hyviä. Sulla on tota, varmasti jos ne on en tiedä. Mä en ole varma, mutta nämä on ihan semmosia miinoja, nämä tämmöiset niin kuin tässä näin. Tämä pallo voi mennä niin. Just kovassa käytössä niin poikki tuosta tai okay. Irtoa. Niin, että se pitää sitten se menee moottoriin just... ja sitten se niin kuin tippuu. Ne on niin kromimoloja ne paremmat. Tönärit, niin se on niinku tää on integroitu. Se on niin vaan pyöreä tosta. Aivan. Niinku päästä. Semmosta. Oliks nää ihan LS3 tota? Tää on LS3 niinku se on. Tarkoitettu. Joo. Sen verran ero. Toi on niinku LS2 ja toi on LS3. On se joku koira on tossa. On se ja se on toi ja sitten toi vinous on niinku tää on niinku vinossa ja toi on suora. Niin no joo. Kyllä. Niin joo, kun se on vähän eri sijainnissa toi niin, niinku, se sijainti. Ihan, se ei ole ihan, kun ne on tasajaolla noin, niin aivan. Tässä on laakeri. Mutta ne on niinku muuten... Siis niinku, tämä on vanha. Joo, tämä on Kampiaksin laakeri. Vanha, että on siinä niinku jotain hiekkaa tai jotain pientä jyvää ollut siellä, niinku, no, tullut pikkusen naarmuja, mutta... 7 vuotta vanha. Niin, että silleen on tosi hyvin. Ei ole niinku, siis, niinku 7 vuotta Joo. Niin, ja tässä on sitten niinku veivin laakeri, että ei tämäkään niinku... Aika hyvä laatuinen se on vielä, ettei se nyt on siinä armuja, mutta tuossa näkyy, että on niinku tuolla alueelta kulahtanut pikkusen, mutta ei paljon. Sanotaan, että noin laakereilla niinku yksi kausi, maks kaksi kautta olisi ajanut niinku ihan. Niin ihan siis joo, en mä tiedä, ei varmaan olisi yhden kauden olisi ehkä ajanut kyllä varmaan, että tämä rupeaa niin. Sitten tuo pinta, kun se lähtee häviin, niin sitten se häviää heti. Niinku. Nyt tuli se mun loppumäntä, ei mun lakkas, tässä on niinku... Tässä on mun vanha moottorin mäntä. Veivi meni vähän huono. Siinä on semmoisia terveisiä. Se irti. Näinkin on kokeiltu. Öljynpaineen takia tai joku vastaava, niin se leikkasi se alasilmästä kiinni. Niin se pyörii, niin se on niin leikkautu sen kampiakseliin kiinni. Tää ei mennyt, kun oli joku 6500 kierroksia tää näin. Aika mä sanoin. Sitä rupesi joo. No niin, eli tässä on tämä kiihdytyspotilas ja kiihdytyspotilan moottori kävi, oliko se eilen, joku viikonloppuna? Ei, perjantaina ja lauantaina. Perjantaina kävi moottori penkissä, joka on ilmeisesti aika hyvä tämmöiselle hommalle. Montas vetoa te veditte? Varmaan ehkä joku 50 ja suunnilleen. Nyt se on mennyt tänne auton keulalle, eli pysyy ehjänä. Joo, pysyy ehjänä. Joo, ei mennyt rikki. Pieniä muutoksia pitää tehdä, mutta se on sitten vasta kauden lopussa. Joo. Ei riitä paukut enää ruveta tekemään mitään. Ja tota, no, niin tällä ajetaan tosiaan kiihdytyskisoja. Ja tota, minkälaiset tavoitteet on nyt sitten kaudelle? No nyt olisi, jos pysyisi vaan vehkeet ehjänä ja... Mennään alle 9, niin se olisi aika hyvä. Ja
kasin puolelle, niin sinne kun päästään, niin mä oon tosi tyytyväinen. Eli millä tekniikalla tää? Tää on Sevinsillä, no LS-moottori LY6, rautalohkonen, kuivasumppu, 2x55 holsetti. Ja kuivasumppu sen takia, kun öljypohja on aika alhaalla, kun moottori haluttiin mahdollisimman alas. Sulla on niinku syyläri täällä. Takakontis, joo, kato, se on hyvä sija, niin se ei tuo turhaa lämpöä moottorille ja saa olla siellä ihan omin rauhoissa. Mikä akselista tässä niinku? Fordin 9-tuumainen alumiinikeisillä, onko se niin sillä tavalla se Fordin 9-puolikasko silleen, kun se sanotaan tai jotenkin. Nämähän on vaan, nämä renkaat on vaan semmoiset, millä se seisoo käytännössä. Mulla on ne kisarenkaat erikseen tuo, mutta ei niillä oikein kehtaa seisottaa sitä. Aivan. Kun ne on aika kummia, jotain semmoista pehmeää. Sinne tuli nyt itse asiassa Powerglidein vaihelaatikko ja nyt sinne tuli toi pillettiturbiini avattava, niin sitä pystyy sitten tarvittaessa itse muokkaamaan tai jos vaihelaatikko hajoaa, niin pystyy itse putsaamaan, katsomaan, että onko heijää. Eiköhän me olla tää tallivierailu nyt tältä osin lyödään pakettiin ja niin seuraavaksi näitten osoite on tonne Lahden kansityöhön ja milloin nämä sinne eksyis? Niin menee huomen varmaan tuossa puolen päivän Haminoissa. Joo. Näin näkymin menee. Tehdään vaikka silleen, että käydään sitten, kun se on on tehnyt sieltä taikansa, niin käydään sitten vaikka hakea se. Joo, se, niin voidaan kuvata se sitten. Joo. Ja sitten, että mitä näillä on tehty. Elikkä nythän lohkoahan ei voi niin kuin porata, kun se tulee yhteen ylikokoon, niin sitä ei voi porata ennen kuin männät tulee, että se porataan just niiden mäntien mukaan. Just mäntien mukaan, että saadaan se just oikein. Että jos porataan etukäteen, niin Amerikan joen voi tehdä vähän erikokoista mäntää, niin sattuu niin. Olemaan sitten. Ei ikinä tiedä. Tulee just sitä, mitä sattuu, niin, tulee niin, just sillä päivällä. Niin kuin, joo, että. Eli katsotaan ne kohdat kunnolla. Ja niin. Sitten oli ne männävälyshommat. Sulla oli joku suunnitelma tuohon männävälyksiin. Joo, mä katson ne sitten, kun on sen aika saada moottori tänne, niin voidaan sitten katsoa niitä vaikka samalla sitten ne välykset siinä vaikka videolle, jos haluaa. Jees. Ei mitään. Jatketaan tästä. Jatketaan. Jees. Hei. Keep your head on tight. Unknown brain in my knee, baby. Let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out.